Moi, mä oon Olivia 173 ja mä aion tehdä ekan videon. Eli Iida S1 halus tulla mukaan. Iida S1 halus mukaan ja se on tossa. Ja sit halus toi Amy Smile tulla mukaan. Se on tossa. Ja sit V-Anella halus tulla mukaan. V-Anella. Siinä on se. Ja sitten Mia 591. Siinä on Mia 591. Sitten ei tainnut olla muita, jotka halus videon. Mulla on vähän nuhaa, mut mua se ei haittaa. Ja tässä on mun huone. Joo, mä rahasin ton joulukuusen 3 vuotta sitten. Ja puutarhassakin on aika paljon juttuja. Sitten mennään keittiöön. Ja bilehuoneeseen. Mä teen videon. Ja nyt sitten vaan mun proffaa elämänkertaan. Sää lukee Olivia. Ja toi sanoo XD ja tossa on tyyppi. Ja tossa on paita. Avardsit, mulla on melkein kaikki. Paitsi toi timanttistatusjuttu. Ja sitten käyteisen konnekukka. Ja mä oon ollut yhden kerran vippi. Tuli viesti, joten se saa tulla mukaan. Eli Julia Xokso Sydän halusi tulla mukaan. Ja siinä se nyt on lemmikkinsä kanssa. Nyt sitten ei muuta kuin moikka!